tämmöisellä apteekkitavaralla. Se on aika hienoja, voimakkaita muotoja. Tätä tussia vähän eri vahvuisina ja sitten tämmönen pienempikin apteekkipipetti tai mikä tuo iso nyt sit onkaan, niin silläkin saadaan tänne. No, tänne vähän ylemmäksi. Ihmeellinen mies Raskolnikov, mutta oikeastaan Dostojevski, se osaa kuvata. Jotenkin jo ennen Nietzscheä ja ennen kaikkea näitä NS-yli-ihmisiä. Tämmöisen Raskolnikovin ajattelumaailma, että osa ihmisistä on niin kuin ylempiä kuin muut ja joku Napoleon taas ainakin panna Raskolnikovin ihailemaan ja sitä, että Napoleon saattoi noin vaan unohtaa joukkojansa Egyptiin ja vähän niin kuin suuremmin asioihin huomiota kiinnittelemättä, niin tuhotaan vaikka 500 000 ihmistä jossakin. Taikka, että kuinka joku ruhtinas voi tarpeen vaatiessa pistää vaikkapa kaupungin kadulla ammuttaa kuoliaaksi joukko ihmisiä eikä sitä paljon välittele, että olisiko siellä nyt sitten syyttömiä ja syyllisiä esimerkiksi joukossa. No sitten se Raskolnikov yrittää vielä sitä jotenkin niin kuin etiikan kautta pientä, että no, hän nyt on tämmönen Taiwan, joka tappoi nyt vaan tämmösen koronkyskeri eukon, mutta että sitten nämä todelliset suuruudet, yli-ihmiset, no sitä siinä termiä nyt ei käytetä, niin tekevät tollaisia kovia juttuja niin kuin Napoleon ja kumppanit, aikamoista ajattelua. Eli no, se tuntuu niin sekavalta, niin Raskolnikovin tekoiset ja ajatukset, kun hän yrittää purkittaa tätä järjellä tätä etiikkaansa, mutta sitten ei näitä oikein ole vaan niin cooli tai kylmä jätkä, että se nyt sujuisi tosta noin vaan. Pitäis varmaan antaa tän kuivukkoon niin aika tuuristetaan tussia. Tämmöiselläkin mä oon tämmöisellä ihan käsitussilla tehnyt tänne näitä